No niin, se oli päivä. Ja nythän me ollaan tällä jälleen kerran tällä, niin kuin tiedätte, paikalla. Erittäin salainen on. Vaan taas pelottaa, että tämä on niin salainen, ettei kalakkaa löyä tänne. Mutta, aletaan katsoa. Joo. Joo. Ampe. Kohta toinen. No niin, aletaanpa katsoa tämä toinen verkko, että päässäänkö me ihan erikoiskerhoon. No ei näköjäänpä, oho, sieltä heti loksu. Hetki pieni. Tämä on semmonen 2 kilon löntti. Nyt tulee joku. Avoin. Hetki pieni. 1,5 kiloa. No niin. En päässyt ihan siihen megaklubiin, näinkö 2 loksua tuli, että ei ihan targettikaloja, mutta huomenna tai ylihuomenna mennään sinne, enkä tiedä. Ei mitään. Tämänkertainen homma oli tässä ja palataan asiaan.